Se, että syyllistetään aineiden käyttäjiä, etenkin kannabiksen käyttäjiä, niin sillä minun käsitykseni mukaan on hyvin paljon haittoja, jopa niin paljon haittoja, että ne menevät yli niiden etujen, jotka ehkä tulisi siitä, että pyritään saadaan estetyksi ehkä joitakin ihmisiä käyttämästä sitä, että siinä leimataan ihmiset aivan turhaan narkkareiksi, siinä voidaan jopa saada aikaan tällaisia itseään toteuttavia ennusteita, että jos joku nuori, jota kiinni siitä, että polttelee kannabista, niin jos leimataan narkkariksi, sitten rupeaa käyttäytymään on vaan tietysti yksi osa päihteitä ja päihdepolitiikkaa, että kaikessa päihdepolitiikassa on varmaan aina muuttamista ja korjailemista, mutta tältä osalta tässä on varmaan sitten meidän perusero se, että minusta kannabis on aika pieni asia kuitenkin tässä maailmassa ja jos ruvetaan arvioimaan sitä, että mitä sen vapauttaminen liberaalipolitiikkaan tulee enemmän haittoja ja kysymys on taas sen no se, että on se kovin pieni paikalla, hetki aika aikalla, korkealistumassa koita katto kaikilla kanteella. Seläs keinumassa kankeen kallioiden elefanteilla. Älykääpyöitä alla pureskelee puuta heinää siellä. Tyhmyys leipää hiukan päällä, tyhjä viisat vielä. Villi viines, imbessilli vihainen vinoutumma vennaa. Kaikki C-kassu, klassikko, rikko, tuo kelaa. Maka aamul huoneen kulmassa saapas. Sirpaleiden päällä idyllisen masennuksen saamas. Puras tiedon puust päätty vitamiinipuutoksiin. Extreme Dudsoni on tietämättömyydestä ylpeä. Saa myöhäisteini sylke lahja laitumil. Lapilaades lepakko mies elokuva aikuisil. Turha sitä miettii mitä kauheaa. Niin maailman sun edessäsi aukeaa. Niin maailman sun edessäsi aukeaa. Miten viritetty mieli, sitten maailma sulle aukeaa. Kipeille pienille mielille paresta oppia me lauletaan. Sataa taivaan lunta, neitseli se puhdista taas. Tässä maas missä sana tyymä tuli tuumasta vaan. Sanois tulee meidän toivekuvi iki omi. Oltiin ennen kurittomia, mut ei ikin tyymi, ei hei. Happama nimellä to ilkeiden huulet. Älä siis usko kaikkea mitä meiltä kuulet. Kuten luule ennakoet puhumatta parasta. Roikutaan skarpina intuitio varassa. Me mennään nukkuaare arkuartioilla. Joutuu artia voimivartioida. Kun koittaa media kontrolloida. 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 Koittaa media kontrolloida, koittaa media kontrolloida. Karsinoita, joissa me säilytämme tuotantoeläimiä, ihmisiä. Antamalla heille vapauden äänestää, annamme heille illuusion. Illuusion, että he voisivat asioihin vaikuttaa ja muuttaa maailmaa. Näin ei kuitenkaan tule käymään koskaan, koska me hallitsemme heidän mieltään, heidän pelkojaan, halujaan, arvojaan. Me voimme heitä heidän tietämättään muuttaa. Me hallitsemme mediaa.
Kamppailemme jatkuvasti saadaksemme heidät luopumaan kaikesta kansallisesta vanhasta ja ottamaan vastaan uudet ylikansalliset ystävät. Medialla voimme hallita yleistä mielipidettä. Suurin osa kansalaisista, tuotantoeläimistä on idiootteja. He eivät kykene abstraktiin ajatteluun, ajattelemaan itseään tai tilanteita niiden ulkopuolelta. Tämä idioottien enemmistö kuitenkin päättää demokratiassa, jossa enemmistön ääni päättää mitä tapahtuu. Tämä on loistavaa. Nämä mielinsä samaistuneet, tunteidensa ohjaamat, ylpeät idiootit voidaan johdattaa mihin vaan me haluamme. Me voimme median avulla hallita maailmaa. Koittaa media kontrolloida, koittaa media kontrolloida, koittaa media kontrolloida. Jokainen rikkautta geeneissä perinyt. Kuoleman kaltaiseen uneen mieles keskityy. Analyyttisesti stereoissa tyypisoi. Väkivallat autamassa tyymyyden myytti pois. Foliokypäräsi kanna pyrskeis kinkeriin. Spekuloidaan kaikki takaisin outoon vinkkeliin. Yliopistoprofista mut yssärit on kiperiin. Vaikka kaikki on niin simpeli. Mulla sitten miettii mitä kauheaa. Niin maailma sun edessäsi aukeaa. Niin maailma sun edessäsi hyvä asenne, mutta niin maailma sun edessäsi aukeaa. Mulla sitten miettii mitä kauheaa. Niin maailma sun edessäsi aukeaa. Niin maailma sun edessäsi aukeaa. Niin maailma sun edessäsi aukeaa. Ja kanna siis kaikki ajatukset jouluna. Niin maailma sun edessäsi aukeaa. Niin maailma sun edessäsi aukeaa. Niin maailma sun edessäsi aukeaa. Mitä mieli? Mitäs tässä? Kuulin muuten, että oot homo. Homo? Mitä sä mieli selität taas? Homo oot. Ei muuten oo. Ollaan viime yökin taas valvottu, runkattu ja katottu porno. Mieli sanoi. Homo. Ei homopäällä. Sielu sanoi. Siis mitä sä mieli taas? Mieli sanoi. Mistä minäkin? Homo. Sielu sanoi. No et sä voit tulla tuolla vaan niinkö syyttämään. Mieli sanoi. Moi mä. Jokos. Sielu sanoi. Eihän mä nyt ala juomaan kuitenkaan. Vartalo sanoi. Ois kyllä jo ottaa. Alkaa olla jo selvinnyt rapulla. Sielu sanoi. En minä juomaan ala nyt. Mä oon nyt lopettanut. Mieli sanoi. Ota kossua. Miet on homo. Mieli sanoi.
Kello on 12.00. Vuorossa tasavallan motivaatiouutiset. Älkää peljätkö, maailman loppu on tulossa. Ei kannata tehdä mitään, sillä lopussa paha saa pakkansa. Risti kätesi ja toivo kovasti ja jatka kuten ennenkin. Jos siis haluat, mutta muista, laki on laki. Laki on laki. Saaletna voi äänestää ja kysyä asiaa virastoista. Kansakouluuteen muut ihmiset kyllä tietävät tällaisen asian. To defeat the enemy. Go about your lives. Go about your lives. Tässä näkökulmassa. Ja sekakäyttö, se, että näitä käytetään yhdessä vaihtelevasti tai toisiaan korvaten, niin se on musta peruspulma. Ja Suomessa käytetään ihan riittävästi kyllä nyt päihteitä sitten henkilön kohtaan. Nyt jos puhutaan yleensä, niin päihdesana kyllä tarkoitetaan. Tietäneet, että samalla viemme kansalaisilta kidutimme ihmisiä niin kauan, kunnes he tunnustivat, että Irak on syyllinen iskuihin. Näin voisimme syyttää huonoja tiedustelutietoja myöhemmin. Tietoihin nojaten kerroimme mediassa Irakin olleen syyskuun iskujen takana. Ja ne idiootit tuotantoeläimet heiluttivat lippujaan, kun lähetimme heidän ajattelusta riisutut
nuoret miehet ja pojat tappamaan rauhan nimessä vapauden puolesta. Megaturbo! Security for safe life. Security for safe life. Ystävämme aseteollisuudessa, turvabisneksessä ja öljyalalla ovat takoneet miljardia. Naurujen jollakin tavalla tajuntansa muuttamiseen. Ja se on asia, jonka kanssa pitää oppia elämään jollakin tavalla. Aina sitten tulee olemaan jotain haittaa. Ikuisiksi ajoiksi! Ei herranjumala, tää on ihan hullu. Suunnitelmamme turvaamiseksi me tarvitsemme poliiseja. Tai mieluummin ehkä vielä vartijoita, jotta kukaan tuotantoeläimistä ei voisi vastustaa meitä ja järjestelmää. Ei mutsi usko tätä. Me pidämme valtiolla valtaa kansasta, tuotantoeläimistä. Aja sairasta. Valtio ei ole kansa. Valtio on väline, jolla me voimme mediaa avuksi käyttäen lain voimalla hallita kansaa. Tuotantoeläimiä! Ei, nyt. Me omistamme kaiken! He tekevät työt! Ei saa. Me omistavana eliittinä korjaamme heistä puristetun energian ja hyödyn! Me olemme rakentaneet nämä riittävät rakenteet! Ja olemme siitä ylpeitä! Sillä me olemme eliitti! Täynnä empatiaa, dialogi täysin valmiin. Se samalta viivalta meidät ympäri vei. Ei, tieto lisää tuskaa, ymmärrys ei. Joten kylmä Kalle vapinat, nyt jäädytäkää apinat. Tuntosarvist kloonamat, enää murrusia rapiat. Lainista verse, pongista riimi, käytä sulle vaikea termejä kuten kognitiivinen. Eikä meidän tyylis miti, upe metafyysistä. Mikroateriat myynnissä ja kalan maksa, öljy palaa. Katseissa tuimissa, kasvoissa luisissa. Tosi TV tyhjän toimittajien suruhuivissa. Olkoon sitten tieto tulos vaikka vasta virtaa uimista. Kun shokki viidet ja löppei tässä triviaali pursuitissa. On puiminen lähtenyt käsis puisissa nujissa. Ja 2000 vuotta kivisissä valtaistuimissa. 30 000 vuotta päätte lähimuistissa. 400 000 vuotta ja kuin se hissa. Sen sisärakennetun oppimiskyvyn avulla sisäänpäin hymyile hippaa sydämestä takapajula. Pidetään rauha maassa ja maalaisjärkeen kadulla. Se on opetuksen sadulla. Turha sitä miettii mitään kauheaa. Niin maailma sun edessäsi aukeaa. Niin maailma sun edessäsi aukeaa. Niin maailma sun edessäsi aukeaa. Turha sitä miettii.